Slippery fish, sliding through the water. Madein Finland. No niin, täällä olemme Rödsön metsissä. Tarkoituksena me saada kalaa. Onget on ostettu. Vielä. Tarvikkeet on, eväät on, kalapurkit on, mutta madot puuttuu. Menemme siis poimimaan matoja. Tää on joku komposti. Voi, missä olet, mato? Katsotaan, miten meille käy. Lapio rikki heti ekalla. Tää on tämmöstä saatana riseikkä. Slippery fish. Oh no, it's been eaten by a... Mitä hajua, miten tää tapahtuu? Kalapaikka on löytynyt ja onki on. Tidi, tidi. Oho. Se on tässä. Ongelma on vain, tää hittoa tälle punavalkoiselle jutulle tehdään. Se on koho. Niin, mutta mihin kohtaan se laitetaan kiinni? Hyvä kysymys. Katsotaan. No, mutta palaamme astialle. Illota tulppa ensin. Herra Jumala! Slippery fish. Ei se on muuta kuin matoa koukkuun. Ei se on muuta kuin matoa Uutta matoa koukkuun ja vaikeuksien kautta voittoon menoksi. päästiin näittenkin kanssa. Kyllä. Me luullaan nyt, että meillä on oikeaoppisesti kasatut onkivavat. Tämä on jo asia eteenpäin. Hyvin mä aion koskeen. Mato vastaava ottaa nyt matoa purkista. Jos ne on täällä. Mutta niin sitä ei tarvitko pätkä. Eihän. No en mä rupea katkomaan niitä. No ei sitten. Mato vastaava laittaa nyt matoa koukkuun ja ruvetaan kalastamaan. Hyi, nää on ällöttäviä. Mä saan myydä kuumen. Kyllä mä voi laittaa majon koukkuun. Mä oon tehnyt joskus pikkutyttöön. Kyllä mä pystyn. Miero. Laita munkin koukkuun. Ihana raikas mato. Hyvikö se liukertelee mun käestä pois? Sairaanhoitaja. Ei, se liukertelee veneen. Oksettaa. Älä tapaa sitä! Noniin. Ei hän äskutti vielä. Pysyykö se siinä mukaan? En mä tiedä. Ei pysy. Lord forgive me. Hyperventiloi. Tää on vähän niinku suoliperforaatio. Ehkä se siinä pysyy. Pistä mulle. Annukaan mato ei pysynyt koukussa. Tuna fish, flashing through the water. Syökö se kala? Tuna fish. Ja vettäkin se peijoni rupes sataahan. It's been eaten by a great white shark, lurking in the water. Great white shark. Suhteellisen vaikea kuvata samalla kun onki. Humongous whale, spouting in the water. Humongous whale. Höppelis köppelis, mulla on vielä mato siellä mukana. Annukan onkin juuttui pohjaan. No se lähti sitten irti. No nyt hän kävi sillä lailla, että mun siima on tuolla puussa. Tuolla näkyy koho jossain ja Annukka on saanut vissiin veteen omaansa. Joo, sekin on taas kiinni jossain. No miten nyt vittu tämä saattaa? Se on tuolla aivan ylhäällä asti Täytyy kiinni. sanoa, Että Tanian kalatarina taisi loppua nyt tähän. Saaliiksi jäi koivu. Siellä on siiva kiinni ja pysyy. Joo, mä oon saanut
täällä sataa. Sai se kalaankin. Joo, Tavallaan. tavallaan. Ehkä. Kala vei mun madon. Tää on nyt vähän niinku lost case. Mutta hei kivat! Oikeesti tätä vettä on hyvä. Kivat seuraaville ohikulkijoille. Törmää tohon mun matokoukkuun tuolla puussa. Joku lintu se varmaan siitä käy syömässä ja sit mä oon linnun tappaja. No mut hei, oli kiva kalareissu. Loppusana tälle kalastusreissulle on se, että mun koho ja koukku on tuolla puussa ja Tanjan on tuolla puussa. Linnut pitäkää madot hyvänä ja kiitos ja anteeksi. Eiköhän lähdetä grillin kautta kotiin. Humongous whale spouting in the water.